tän Jokon biisiä ja pari kappaletta sitten. Ensimmäinen on Anxiety, mikä tarkoittaa jotain semmoista vähän niin kuin jännittynyttä tai jotain. Ja seuraava biisi on Nostalgia. Se voi olla, että menee yhteen putkeen, eli sitten ei tiedä. Tällaisissa konserteissa ei oikeastaan tiedä, mitä täällä tapahtuu loppujen lopuksi. Toivottavasti. Thank you.
Thank you.
sen pituinen.